Moikka! Asioita, mitä te ette välttämättä vielä tiennyt teidän unista. Tämä videoidea itse asiassa lähti siitä, että mä oon nukkunut tässä 3 viikon aikana tosi huonosti ja nähnyt todella paljon erilaisia unia ja todella outoja unia, sekä paineisia että niitä hyviä unia. Ja mä oon mun 2 vuoden aikana kuullut todella paljon erilaisia asioita unista. Eli nämä kaikki, mitä mä tässä kerron, perustuu siihen, mitä mä itse oon kuullut, ja mä tiedän kyllä niiden pitävän siis paikkansa. Mä oon kuullut esimerkiksi koulussa joita asioita, ne on jäänyt mun päähän. Ja ylipäätään mä oon ollut tosi kiinnostunut unista jo aika kauan. Eli kun mulla alkoi silleen kunnon unien vaikeudet ehkä 3-4 vuotta sitten, niin silloin mä kiinnostuin tosi paljon unista. Rupesin niinku lukea paljon unista. Ja sit kaikki asiat, mitä mä oon lukenut, mitä mä oon kuullut ihmisiltä, on jäänyt aika lailla mun mieleen. Mä voin sanoa, että ennen kuin mä asiat kuulin, niin mä en tiennyt puoliakaan näistä. Ja voitte toki kommentoida tänne alas sitten, että monta asiaa te näistä tiesitte. Tiesittekö te kaikki vai ette yhtään vai kuinka monta tiesitte, se olisi kiinnostavaa tietää. Mut eikä me mennä suoraan videoon. Ensimmäinen fakta on mun mielestä todella pelottava ja se on se, että jokainen ihminen, kenet sä näet sun unessa, niin sä oot nähnyt joskus aikaisemmin. Sä et voi nähdä unta ihmisestä, ketä sä et ole koskaan nähnyt. Mun mielestä on tosi pelottava ajatella sitä, että jos sä näet joku ihmisen, joka tuntuu unessa todella tuntemattomalta, niin mieti sille, että mä oon oikeasti joskus nähnyt ton ihmisen, koska sun aivot rekisteröi paljon enemmän asioita, mitä sä tajuat. Eli sun aivot rekisteröi sen, että okei, nyt sä oot tavannut ton tyypin, vaikka sä et itse välttämättä muista sitä. Mun mielestä on jotenkin todella pelottava ajatella näin. Negatiiviset tunteet unissa on paljon yleisempiä kuin positiiviset, joka tarkoittaa sitä, että sen takia sä muistat sun painajaiset paljon useammin kuin mitä sä muistat hyvät unet, koska yleensä unissa on paljon enemmän negatiivisia kuin positiivisia tunteita. Ja mun mielestä tämä on tavallaan aika loogista, koska sä mietit silleen, että sä oot vaikka positiiviset palautet 5 henkilöltä ja 1 saat negatiivisen palautteen, niin kumpi niistä jää enemmän sun mieleen? Todennäköisesti se negatiivinen palaute, niin tavallaan se on aika loogista ajatellakin näin, että sä näet enemmän negatiivisia unia tai sulla on enemmän negatiivisia tunteita sun unissa. Kun sä nukut ja sä näet unta ja joko esimerkiksi herätyskello soi tai joku koputtaa tai soittaa ovikelloa, niin se todennäköisesti sekoittuu uneen. Eli se voi hetkittäin tuntua, että siinä unessa se ovikello on soinut tai joku koputtaa siihen oveen, vaikka se todellisuudessa on ihan totta. Mulla on esimerkiksi käynyt monta kertaa silleen, että mä oon niinku nukkunut ja sit joku soittanut meidän ovikelloa, siis meidän vanhassa kämpässä. Ja sit niinku mä oon luullut sille, mä en oo mennyt avaa, koska mä oon luullut, että mä oon nähnyt unta. Ja sit vähän päästä soittanut uudestaan, ja sit mä oon tajunnut hetkinen, että tää on ihan totta, että ei se ollutkaan vaan unessa, vaan oikeasti joku soittaa ovikelloa. Mun mielestä tää oli aika mielenkiintoinen fakta. Naiset ja miehet näkee erilaisia unia. Miehet näkee enemmän miehistä unia ja naiset näkee enemmän naisista unia. Itse asiassa kun mä tämän asian kuulin, niin mä en ole koskaan niinku hiffannutkaan sitä asiaa. Mä en ole koskaan miettinyt sitä, että näekö mä enemmän naisista vai miehistä unia. Tiedätte varmaan, että on olemassa paljon erilaisia unikirjoja ja sanotaan, että jokainen uni tarkoittaa jotain. Se esimerkiksi, että jos sä näet unta, että joku sairastuu sun unessa tai joku kuolee, niin se todennäköisesti heijastuu siitä, että sä oikeassa elämässä pelkät menettämässä joku läheisiä ja sen takia sä näet sellaisia unia. Mutta se, mitä unikirjassa lukee kaikki nämä asiat, niin mä en todellakaan kaikkeen usko, mutta mulla on ollut kerran yksi todella pelottava sattuma, joka sattui just sopii mun kohtaloon siinä hetkellä, kun mä sen unen näin. Mutta kaikkea todellakaan ei kannata uskoa ja sen takia mä en uskalla enää lukea unikirjaa, koska siellä välillä oikeasti lukee tosi pelottavia juttuja ja sit mä pelkään niinku, että se onkin totta ja musta on tosi pelottavaa. Tää on myös yksi mielenkiintoisimmista faktoista, mitä me ikinä on kuullut uniin liittyen. Eli sun painajaiset on pelottavia vaan sun mielestä. Joka tarkoittaa sitä, että jos kuka vaan muu näkisi sen täysin saman unen kuin minkä sä näit, ja se on sulla ollut pelottava, niin se ei ole kenenkään muun mielestä pelottava. Ja tiedättekö te miksi? Sen takia, että painajaisuniin ja ylipäätään uniin sekoittuu todella paljon sun tunteet ja sun muistot. Eli siihen sekoittuu se, mitä sä tunnet ja oot tuntenut ja mitä niinku sun elämässä on tapahtunut. Et muistot ja tunteet niinku sekoittuu siihen uneen, joka tarkoittaa sitä, että painajaisuni on tehty niinku just sua varten. Että se on just vaan sua varten pelottava. Eli kenenkään mun mielestä ei olisi niin pelottava tai ollenkaan pelottava kuin mitä sun mielestä sun painaja on ollut. Se on aika jännää. Stressaantuneena ihminen näkee paljon enemmän painajaisia kuin mitä se näkee, jos se ei ole stressaantunut. Se on itse asiassa aika loogistakin. Ja se, että sä näet paljon painajaisia, niin tarkoittaa sitä, että se tavallaan heijastuu siitä, että se tarkoittaa, että sun oikeassa elämässä ei ole kaikki niin kuin kunnossa. Että sä et ole tavallaan ok sun oikeassa elämässä, jos sä näet paljon painajaisia. Tässä oli tosiaan nämä asiat, mitä te ette välttämättä unista tiennyt. Kommentoikaa tosiaan alas, niin kuin mä tuossa alussa mainitsin, jos tiesitte jotain näistä asioista vai tiesittekö te kenties kaikki. Jos te haluaisitte samantyyppisen osan, niin mä tekisin vaikka 2 osan siitä, mitä te ette välttämättä unista tiennyt, laittakaa peukut ylös. Jos ette halua, laittakaa peukut alas, niin on helpompi taas vertailla, niin ei tarvitse lukea niin paljon, tai ei tarvitse spämmätä kommentteja, että haluatteko sitä vai ette. Voitte myös toki kommentoida alas toki mielipiteen tästä videosta, ja voisitte myös kommentoida sen, että haluaisitteko sä muita tämän tyyppisiä videoita. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Jos tykkäsit, niin heitä ihmeessä peukut ylös. Muistakaa tilaa mun kanava. Muistakaa, että olette ihania, rakkaita, rakastan teitä kaikkia. Ja me nähdään mun ensi videossa, joten choki choki. Tämä on toinen video, missä mä sanon choki choki. What? I'm waiting for the still jar. Joo, en mä muista aina, mitä se menee.